No niin, terve. Täällä taas. Mä kävin kun ei kuvattu, niin hakemassa vähän kamaa täällä. Ja ihan tuolla vasemmalla sen Snowbiomin jälkeen on Crimson alue. Ja en todellakaan halua mennä sinne vielä. Laitetaan nää tänne. Niin tässä jaksossa mä ajattelin mennä tonne oikealle päin. Jos sieltä löytyisi jotain hyvää. Sampo, säkin voit sanoa jotakin. Tai niinku... Toivottavasti löysit jotain. Ja minulla on tässä videossa niin yksi vieras. No mä kyllä periaatteessa on vieras, mutta kuitenkin. No mä en oo kyllä ennen tehnyt näitä videoita, joten tää on mun eka kerta, mutta... No hän on minun hyvä kaverini. No itse asiassa tää videoidea on kyllä tainnut lähteä minulta, mutta ei sitä sen enempää. Jatketaan nyt. No mitä sä ajattelet, että miten mä voisin löytää sieltä? Kultaa, rautaa ja tälleen. Ai, tuolta maailmaa. Vaikka, maan pinnalta. Ehkä. Oon mäkin löytänyt. En oo kyllä rehellisesti, mutta mä monta kertaa Terraria pelannut, mutta... Oon löytänyt kuitenkin. Kuule, kun niin maan pinnalta ei voi löytää mitään muuta ole kuin rautaa ja kopperia. Niin, siis mä kyllä sanoin, että rautaa. Mutta sä sanoit kultaa. No, joo. Tästä niin vaan. No niin. Mä ensittäköhän täällä pyypillä yhteyteen kuin toisella. Ehkä. Jos mä nyt tekisin uuden tyypin, niin mä en varmaan pärjää enää. Jee. Ei tuomi. Tässä on puita. Laimia. Eikö ookin hienoja puita? Nyt mä en oo koskaan löytänyt tämmösiä. Ne on ihan normipuita muuten, koska ne on eri lähtöisiä vaan. Suuri mysteeri. Mitä tulee tää nyt? Sori. Löysimme tämmösen jättikokoisen puun. Jotain ei oo kukaan mitään jännää sen sisällä. Kuulepas, kun täällä päin on aina jotain kamaa. Mutta ei sentään mitään hyvää kamaa. Joo. On se paljon parempia kuin mitä mä oon löytänyt puusta, koska mä en oo löytänyt koskaan mitään. Tuossa saattaa kyllä olla itse asiassa aika paljon hyötyäkin. Kyllä jännä tietää, kuka on laittanut nuo pöydät tänne maahan. Ja miten puun juuret voi olla näin syvällä? Se on arms dealer, no ei. En voi sitä vielä. Ei olekaan. No ei oo mullakaan, mutta kumminkin mä ostin sitä aseita. Jee. Mustikoita. Näyttää epäilyttävältä. Mahtavaa, Crimson alue, die. Miks toi? Chimera. En oo ennen nähnyt. Katsotaan, kun mä tapuin tommosen musterilla.
Ja tuossa saatiin vertebrae. Onks toi ironia vai näinkö minä harhoja? Se on ironia. Jumala on armastanut meitä, hän antoi meille täysin hyödytöntä ja turhaa ironia. Se ei ole mitään hyödytöntä. No ei olekaan. Minä en aio mennä tuonne. Kuka muka meni? Minä Hearts-modella. No ei todellakaan varsinkaan Hearts-modella. Paitsi jos pitää farmata jotain siellä. Niin. No se kyllähän sä noosaat modella periaatteessa. Sillä on mun helvetin kyllä. Mä en tuu varmaan edes ikinä pääsemään Hearts-modelle. Mä oon kyllä päässyt sinne. Ei! Mä olen kyllä päässyt maailmaan. Mutta mä en oo löytänyt vielä yhtään nukkea. Mulla on huono tuuri. Niin kuin kuvasta näkyy. Nää kun... Mä voin sitten tappoi sinua. Taidaan sittenkin mennä sinne kaivokseen, minkä löysimme viime kerralla. Joo, näytä se mullekin, koska mä en ollut viime kerralla.